Joo, suurteholaskentahan on tosi tärkeä osa tiedettä ollut pitkään ja meillä on niin kuin perinteisiä aloja sieltä säänennustamisesta ja niistä suurista materiaalitekniikan ja muiden asioista menty sitten pikkuhiljaa virtauksiin, rakenteisiin, atomitasolle. Mielenkiintoisia asioita, mutta nythän oikeastaan koko tiede on muuttumassa datalähtöiseksi ja se tuo sitten taas ihan uudet haasteet. Ja tietysti esimerkiksi Aallossa niin tosi mielenkiintoinen asia on tämä, että tämä uusi tekoälyteknologia on sellaista, jota voidaan sitten hyvin laajalti hyödyntää. Ja se tietysti siinä se data on se keskeinen luonnonvara, mutta tarvitaan vaan myöskin hurjasti laskentatehoa. Just tämä syväoppiminen on sen tyyppinen teknologia, joka vaatii valtavasti laskentatehoa ja se on todella tärkeää, että sitä päästään kokeilemaan myöskin, koska se on vähän samanlainen luonnontiede kuin monet muutkin kokeelliset tieteet. Et metodologia voi olla erittäin lupaava, mutta sitten vasta ne kokeet oikealla datalla antaa sitten varmuuden siitä, että nyt ollaan oikealla jäljellä. Ja se että päästään nopealla tahdilla tekemään erittäin vaativia kokeita, niin ajaa myöskin sitä metodikehitystä valtava vauhtia eteenpäin. Ja se on iso kilpailutekijä ja on tosi onnellinen siitä, että Euroopassa on lähdetty satsaamaan tähän, mitä oikeastaan tarvittaisiin vielä reippaampia satsauksia, mutta tämä on hyvä. EuroHPC on hyvä alku ja hieno, kun se tuli Suomeen. Se osoittaa myöskin sitten sitä luottamusta, mikä tuolla Euroopassa tähän suomalaiseen osaamiseen kohdistuu. Ja nyt pitää vain olla sen luottamuksen arvoisia. No joo, siis meillä on Suomessa tekoälyn osalta niin kuin semmoinen erittäin hieno tilanne, että meillähän tämä tekoälytutkimus on, sen juuret menee tuonne 70-luvulle akateemikko Kohosen töihin ja itse asiassa tämä syväoppimisen taustalla oleva teknologia, neuroverkkoteknologia, niin Kohonen on ollut tämän alueen pioneereja. Ja toisin tekoälytutkimuksessa on ollut erilaisia tämmöisiä nousukausia ja vähän aallonpohjia. Suomessa ei ole koskaan oikeastaan, niin kuin näissä suvantovaiheissa, niin lopetettu tekoälytutkimusta, vaan se on jatkunut vahvana. Siinä on ollut tämä vahva perinne ja erittäin osaavat tutkijat. Otaniemessä on ollut useita huippuyksikköjä tällä asualueella, oikeastaan katkeamaton sarja sieltä 90-luvulta alkaen. Ja erittäin vahva pohja, joka on sitten auttanut meitä myöskin rekrytoineissa hyviä opiskelijoita, mutta myöskin lupaavia uusia professoreita on saatu todella reippaasti rekrytoitua nyt 2010 jälkeen myöskin. Sitä kautta niin Suomen tilanne on eurooppalaisittain erittäin hyvä. Meillä on vahva osaamispohja ja myöskin semmoinen ekosysteemi, jossa on myöskin yrityksiä, jotka on pystynyt hyödyntämään tätä. Ja tämän takia niin nyt meidän pitäisi sitten myöskin, musta tuntuu, että nostaa profiilia tältä osin. Ja tämä EuroHPC:n tulo ja sitten siihen liittyvä osaamiskeskittymän muodostaminen on aivan valtava hieno mahdollisuus. Ja tässä mä näen semmoisen vahvan CSC:n ja FK:n yhteistyön niin kuin semmoisena isona voimavarana, jolla sitä suomalaista osaamista, suomalaisen ekosysteemin houkuttelevuutta kansainvälisesti pystyttäisiin merkittävästi parantamaan. Siellähän on todella paljon niin kuin, mielenkiintoisia asioita, missä Suomessa on niin kuin, valtava hieno potentiaali. Yksi liittyy tietysti terveysteknologiaan, siihen terveysdataan, siihen osaamiseen. Ja sitä onkin hyödynnetty jo todella paljon. Mutta sitten tietysti ne mahdollisuudet, jotka liittyy myöskin ihan prosessiteollisuuteen, tämmöisiin teollisiin sovelluksiin. Meillä on sikäli mielenkiintoinen tilanne, että meillä on tuolla Otaniemessä oikeastaan taitaa olla ainoita 5G-lisenssejä Aallolla, niin kuin yliopistotason lisenssejä. Me voidaan tehdä siellä erilaisia testiverkkoja ja se mahdollistaa datan keräämiseen ja uusien sekä horisontaalisten että vertikaalisten sovellusten tekemiseen sinne ihan teollisuuteen asti. Ja siis suomalainen kieliteknologia, signaalinkäsittelyosaaminen on aivan maailmanluokkaa. Se antaa mahdollisuuksia uusiin sovelluksiin. Ja sitten sieltä tulee semmoisia niin kuin mielenkiintoisia juttuja, vaikka tämmöinen yritys kuin Zen Robotics, joka itse asiassa koonnut tämän kaiken osaamisen ja tekee tämmöisiä jätteenkäsittelyrobotteja, jossa se oppiminen niin kuin liittyy robotiikkaan ja koneen näköön.
hienolla tavalla niin kun robotit laittelee rakennusjätettä, joka on itse asiassa yksi isoimpia tämmöisiä niin kuin tavallaan huonosti kierrätettäviä jätevirtoja maailmassa. Yksi semmoinen mielenkiintoinen näkökulma on se, että miten me niin kuin osataan myydä ja markkinoida meidän suomalaista osaamista. Että musta tuntuu, että siinä me ollaan pikkusen ujoja tai ei osata tuoda niitä osaamisia niin kuin oikealla tavalla yhteen. Ja eikä semmoinen asia, mikä Suomessa on niin kuin erityisvahvuus, ainakin sen kokemuksen perusteella, mikä mulla on, kun mä olen maailmalla työskennellyt monessa maassa, on tämä kyky tehdä luistavasti yhteistyötä. Täällä yliopistot, tutkimuslaitokset, CSC, se yhteistyöverkostot muodostuu todella nopeasti ja tehokkaasti ja siihen saadaan helposti mukaan yrityksiä. Ja tämä on aivan ainutlaatuista maailmassa. Ja sen takia meidän pitäisi pystyä tätä asiaa tuomaan tuolla kansainvälisessä kentillä vahvemmin esille, koska jos jossakin, niin nämä innovaatiot syntyy Suomessa todella tehokkaasti.